Täysin tuo kaos! Voihan herttinen tätä, mitä sinä teet? Enää ei haisevat teletapit minua pysäytä. Teletapit? Mitä sinä oikein tarkoitat? Älä yritä. Kyllä sinä tiedät, mitä minä tarkoitan. Hyvä mies! Oletko sinä menettänyt järkesi? Minä menettänyt järkeni? Kyllä sinäkin varmasti menettäisit järkesi. Etkö sinä tiedä, että teletapit on televisio-ohjelma, jota pyöritetään televisiossa? Tarkoittaako sitä, että ne ovat syöpyneet television? Minun täytyy räjäyttää jokainen televisio. This is very problematic. Yes, it is. This is very terrible. Nyt kuule, hyvä herra. Rauhoitu. Sinulta taitaa olla muutama mutteri pudonnut päästä. Hyvä vitsi. Poliisi! Hyvä poliisi siellä. Voisitteko pidättää tuon herran? Minusta tuntuu, että saiko terrorisoida tätä kaupunkia. Mitä te luulette tekevänne? Minulla on minun oikeuteni! Minun oikeuteni! Kauhutarinoita takametsästä! No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Halloween spesiaali! Viime kerralla! Mitä helvettiä mä oikein lässytän? Hei, se oli haiseva läskiperse! Sillä on varmasti tuhmuuden mielessä! Minäpä menen pysäyttämään sen! Ai helvetti mun perse, mitä helvettiä? Mitä? Nintendo 64 tekee keskellä, ei mitään. Tässä ei ole mitään järkeä. Ehkä minä olen sekoamassa. Jeni muovipalanen tulee Isukin luokse. Minä en aio satuttaa sinua, mutta minä aion polttaa sinut. Niin se meni. Hei, oikeesti tää ei oo enää hauskaa. Voisitteko ystävällisesti lopettaa tämän pelleilyn? Please? Minua pelottaa. Toi... Kiltti, älä tee sitä! Tietämätöntä kipua! Ja niin minä kuolin. Et sinä ole kuollut, sinä elät sinun omassa mielikuvituksessasi. Mitä sinä oikein tarkoitat? No ei tämäkään ole totta. Esimerkiksi... Katsopas meikäläisen lihaksen. Minä olen... Tämäkin on vain sinun mielikuvitusta. Hyvä herra, sinä olet seonnut. Minäkö seonnut? Se kaikki alkoi siitä, kun minä ryhdyin piraatiksi. Minä olen 7 meren pahin piraatti. Minä aion piratisoida kaiken. Sinäs vähän lunastettua tavaraa. Siinä on turha aseet ja lisäaseita. Ja minun orjani. Ja nyt minä voin mennä piratisoimaan tuo kaupungin. Siellä on varmasti jotain piratisoitavaa minun taskuuni. Hei, mikä toi on? Se haluaa syyä meitin! Apua! Ylinäytöntyä! Auttakaa! Ja silloin minä kuolin taas. Nuku, hyvin!
Minulla on sinulle yllätys. Nämä sinun unet ovat niin omituisia, ja minä olen löytänyt parannuskeinon, jolla minä pystyn parantamaan sinut. Mutta sinä et tule pitämään sitä, koska se tekee kipiää. Mistä tyngö turvon? Mitä sinä teet? Älä tee sinä. Löi nyt ihan monta aika läheltä.